Niin Valtteri Bottas, Emilia Pikkarainen, miltä tuntuu nyt olla täällä gaalassa juhlimassa suomalaista urheilua? Hyvä tietenkin, että tänään vielä muistellaan ja juhlistetaan viime vuoden saavutuksia, ja vaikka kuitenkin monella varmasti on katseet myös vuodessa. Samat sanat, että hyvältä tuntuu olla juhlistamassa suomalaista urheilua. Emilia, olet alkanut taas treenaamaan kunnolla, niin miten on alkanut uinti sujumaan? Tosi hyvin on lähtenyt, kun vuosi käyntiin, ettei jouluna tullut hirveästi lomailtua, kun on tiukka vuosi tulossa, että pitää tehdä kovasti töitä, että sit pystyy taas antaa näyttöön. No, minkälaisen tavoitteen lähdet tähän vuoteen? No tietenkin näyttöä Rioon, että sitten rajat ja mahdollisilla kovat tulokset, niin se on tähtäimessä. Sama kysymys sitten sinne, Valtteri. Minkälaiset tavoitteet on tulevaa formulakautta? No, tavoitteet on aina kovat. Kyllä sitä aina tähdätään ylöspäin ja itse haluan itseltäni parempia suorituksia tällä kaudella kuin myös tiimiltäkin. Että parempia sijoituksia ja vielä puuttuu se ensimmäinen voitto kuitenkin sitä myös metsästä. Tulisiko se heti Melbourneissa ensimmäisen viikolla? No, parempi aikaisin tietenkin, mutta on turha sitä spekuloida, että eikä sitä vielä liikaa miettiä. Että pitää vaan yrittää koko ajan parempaa ja se on tulokseen. Olet ehdolla vuoden esikuvaksi, niin millainen mielestäsi on hyvä esikuva? Joo, täytyy sanoa, että olen aika yllättynyt, kun kuulin, että olin siinä valittu ehdokkaaksi. Ja totta kai tosi positiivinen juttu. Ja jos niin hyvin kävisi, että valittaisiin vuoden esikuvaksi, niin kyllä se olisi niin suuri kunnia, että näinkin itse koen, että olen vielä uran alkuvaiheessa vielä, niin pystyn olemaan esikuva sitten. Niin totta kai tuntuu tosi hienolta, mutta katsotaan nyt miten käy. No, pakko kysyä vielä puolisolta tässä vieressä, että onko Valtteri hyvä esikuva nuorille urheilijoille? Joo, totta kai. Erinomainen.